tämä Morse-sovellus toimii tässä hyvin, mutta siinä tapauksessa, että haluaisin lisätä tähän vähän omia valomerkkejä, vaikka tällaisessa muodossa, niin se ei enää toimikaan, koska laskuri on määritetty tähän 11. Onneksi tähän on olemassa ratkaisu, jonka nimi on Size of. Ja katsomme tässä, että mikä on tämän Morse-muuttujan koko. Tämä Size of ei laske näitä eri arvojen lukumäärää, vaan ainoastaan sen muistitilan, jota se ottaa käyttöön. Mutta voimme ratkaista sen tällä tavalla. Katsomme vaan, minkälaisen tilan tämä integer vaatii. Eli integer-muuttujan koko, ja sillä jaetaan tämä kokonaiskoko. Ja silloin saamme sen lukumäärän arvoja, mitä tässä käytetään. Ja lähetetään tämä Arduino-kortille. Ja katsotaan, toimiiko se kuten pitikin.